Hänet vietiin autiomaahan. And they stabbed me 17 times. And then she pretended she was dead. Hän esitti kuollutta. I got up and I tried to find help. Nousin ylös ja yritin löytää apua. In the darkness. Pimeydessä. The light of the moon cleared the way, lighted the way. Kuun valo näytti tietä. Nobody helped me. Kukaan ei auttanut minua. People like said bad words to her. Ihmiset sanoivat pahoja sanoja hänelle. Then one voice spoke to her. She was. Yksi ääni puhui hänelle. And then he heard a voice saying, "Stop in the middle of the road and open your arms." Pysähdy keskelle tietä ja avaa kätesi. Sitten joku ajoi hän ohi ja auttoi häntä. Sitten hän nosti hänet käsinsä ja sanoi, älä nuku, puhu minulle, minä pelastan sinut. Sitten heräsin sairaalasta. Tämän jälkeen auto ajoi hänen päälleen. She was leaving the physiotherapy and then she was ran over by a car. Auto ajoi hänen päälleen. Hän oli 3 kuukautta teho-osastolla koomassa. Hänellä on aivovamma. Tosi vakava hänellä oli. Söin ulostettani. En pystynyt nostamaan kättäni. My shoulder was broken. Olkani oli murtunut. My knee did not have cartilage. Minun polveni. Polvilumpio puuttui. Niin hirvittävä kipu en pystynyt kestämään. Mutta profeetan ääni paransi minut. Amen. 17 times of what? 17 times of what? 17 times what happened? She was stabbed 17 times. With knife? With a knife, yes. Hänet oli puukotettu siis 17 kertaa. When she listened to the... Then? Decree. Overseer Wagner. Sitten on alueen valvoja. Vieraili hänen luonaan. And then he played. Sitten hän soitti sen julistuksen, parantumisjulistuksen. Mitä tapahtui, kun kuulit sen parantumisjulistuksen? Tunsin voiman. Pystyin vihdoinkin nostamaan käteni ylös. Ja polveni vihdoinkin pystyi tukemaan minun ruumiini painoa. And the doctors had told her that she would have to undergo a surgery. Lääkärit sanoivat, että sinun pitää mennä kirurgiaan läpi, laittaa proteesi. Ja ehkä hän pystyisi jollain tavalla nousemaan ylös ja kävelemään. Mutta sitten tapahtui tämä, että Jeesus paransi hänet. Nyt hän pystyy hyppimään. Hän nousi ylös kävelemään ja hän pystyy hyppimään. Ylistys Herralle, valtava parantumisihme. Nyt hän voi kävellä. Wow! Hän voi tehdä näinkin, mitä hän ei aikaisemmin pystynyt tekemään. Hän pystyy seisomaan itsenäisesti. Hän pystyy kävelemään, mitä hän ei aikaisemmin pystynyt tekemään. Yhden julistuksen jälkeen, kun Herran väkevimmät profeetat julistivat Jeesuksen väkevässä nimessä parantumisen tälle naiselle, jota oli puukotettu 17 kertaa.
Hän oli täysin vihanneksena. Ja sitten hän nousi ylös sen parantumisjulistuksen kautta. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Ylistys Jumalalle, Israelin pyhälle. Hallelujaa.